minä olen saanut teidät tähän lavalle, niin kyllähän nyt on juontajan aivan pakko kysyä teiltä muutama jouluaiheinen kysymys. Oletteko valmiita? Nyökyttäkää, jos olette. Hyvä. No, aloitetaan nyt sitten joulupukista. Pukki. Sinä vastaat kaikkien maailman lasten lahjoista, eli sinulla on sisäpiiritietoa siitä, mitkä on parhaita joululahjoja ja suosituimpia joululahjoja. Eli kysytäänpäs nyt näin, että mikä on sellainen lahja, mitä on tänä vuonna toivottu kaikista eniten? Aivan, minä tiedän sen itse asiassa kyllä, mutta minä taidan kuitenkin pitää sen salaisuutena. Pukki, ootko tosissas? Etkö voi kertoa mitään? No kyllä se ehkä tuonne pelimaailmaan liittyy, semmoinen vihje. Okei, eli pelimaailmaan liittyvät lahjat on suosittuja tänä vuonna. Pistäkääs korvan taakse. No, kysytään tämmönen jatkokysymys vielä, että mitä odotat kaikista eniten tänä jouluna?